Äänisen järvi, Onego isä, Äänismeri. Muinaisaikojen novgorodilaiset osasivat kulkea jokia ja järviä pitkin Ääniseltä Vienan merelle. Kannasten yli he vetivät isoja veneitään järvestä toiseen. Myös ulkomaiset kauppiaat käyttivät reittiä matkatessaan Moskovaan ja Novgorodiin. Ortodoksiset kirkot olivat kuin majakoita matkan varrella. Luostarit olivat matkalaisten majapaikkoja. Äänisen rannoilta ja saarilta löytyy kymmeniä luostareita. Luostareita ja kirkkoja rakennettiin sen jälkeen, kun ruhtinas Jaroslav Vsevolodovich oli lähettänyt Ääniselle munkkeja ja muita kirkon miehiä levittämään ortodoksiuskoa pakanakansojen keskuuteen. Muinaisaikojen kronikoitsija kirjoitti vuonna 1227 seuraavasti. Sinä vuonna ruhtinas Jaroslav Vsevolodovich lähetti kastamaan karjalaisia. Matkamme alkaa Palosaaren ylösnousemuksen luostarista. Se on alueen vanhimpia luostarisaaria. Luostari sijaitsee nimensä mukaisesti Palosaarella. Lähin asutus oli 6 kilometrin päässä mantereella sijaitseva Tolvujen kylä. Luostarin perustamisajasta on erilaisia käsityksiä. Erään tulkinnan mukaan luostari perustettiin 14. vuosisadan lopulla. Toisen lähteen mukaan 15. vuosisadan alussa. Vanhin maininta luostarista on vuodelta 1391. Palosaaren luostarin on perustanut pyhittäjä Kornili. Hän oli kotoisin Pihkovasta. Kornili vihittiin munkiksi jo nuorena miehenä. Aluksi hän palveli Valamolla, vaelsi pitkiä matkoja valistaen pakanoita. Myöhemmin Kornili asettui erakkomunkiksi Palosaarelle asuen pienessä luolassa ja kilvoitellen munkkiveljien kanssa. Kornili perusti Jumalan äidin neitseen Marian syntymän kirkon. Hänestä tuli uuden luostarin ikumeeni. Pyhä Kornili nukkui kuollon uneen vuonna 1420. Hänen pyhät jäännöksensä lepäävät kirkon arkussa. Palosaaren luostari tunnettiin ankarasta luostarisäännöstään. Vuonna 1654 luostariin karkoitettiin Kolomenskin piispa. Häntä pidettiin Venäjän ortodoksikirkon hajannuksen isänä ja patriarkka Nikonin vastustajana. 17. vuosisadan lopulla lahkolaiset valtasivat 2 kertaa luostarin. Lahkolaiset tekevät mieluummin polttoitsemurhan, kun antoivat periksi uskossaan. Vuonna 1687 2700 lahkolaista teki polttoitsemurhan ja marraskuussa vuonna 1688 noin 500. Näiden tapahtumien seuraukseksi kaikki yritykset rakentaa luostari entiselleen ja palauttaa sille sen entinen loisto eivät tuoneet tulosta. Vasta vuonna 2009 luostarin 10 vuosia kestäneen unhon jälkeen Palosaaren luostari alkoi elpyä, nyt vapaaehtoisin voimin. Olemme Moskovasta. Halusimme tulla tänne tekemään työtä Jumalan kunniaksi. Teemme vapaaehtoista työtä ja suurella innostuksella. Ei rahan edestä moni ihminen ole niin kova tekemään työtä. В данный момент храм все силы забирает. Строим. Jumalan äidin neitseen Marian syntymän uuden kirkon rakentamiseen menee kaikki voimamme. On aivan mahdotonta entisöidä vanha kirkko. Puhdistamme vanhan kirkon paikan uutta, pyhittäjä Kornili rukoushuonetta ja kellotapulia varten.
Tämä on Ison Klimenskin saaren etelärannikko. Saari on Äänisjärven suurin saari. 16. vuosisadan alussa tänne rakennettiin Pyhän Kolminaisuuden Klimenskin miesluostari. Luostari oli tärkeä ortodoksisuudelle kuin tukipylväs. Nämä seudut olivat alinomaan ruotsalaisten hyökkäysten kohteena. Ortodoksinen luostari todisti näiden maiden kuuluvuutta Moskovan ruhtinaskunnalle. Luostarin sijainti oli tärkeä myös Poventsan kautta kulkevan Vienanmeren kauppareitin etäppinä ja turvapaikkana. Klimenskin luostarin veljestöön liittyi lähikylien asukkaita. Luostarissa oli erinomainen kirjasto, täältä sai tilata aikakausjulkaisuja ja ostaa oppikirjoja. Monet perheet lähettivät omat lapsensa luostariin opiskelemaan kirjoitustaitoa ja kirkkolaulua. Luostarin johtaja isä Varnavan tärkeä saavutus oli kihlakunnan kirkkokoulu. Koulun toimintaa valvoi 2 ylhäissäätyyn kuuluvaa rouvaa. Ruhtinatar Shahavskaja Maria Nikolaevna ja kreivitar Mengden Evgenia Georgievna ovat itse maininneet asiasta kirjeissään. Luostarirakennusten arkkitehtonisesta kokonaisuudesta ei ole säilynyt juuri mitään. Palosaaren ja Klimenskin saaren välisen matkan puolessa välissä sijaitsee maailman kuulu Kisinsaari. Sanalla Kisi tarkoitetaan kisapaikkaa. Pakanuuden aikana ihmiset kokoontuivat tänne kisailemaan ja pitämään hauskaa. Tosin jo 14. vuosisadalla tänne rakennettiin ensimmäiset kirkolliset rakennukset. Ensimmäinen maininta Kisin pogostasta on vuoden 1496 maakirjassa. Maailman kuuluuksi Kisin saari tuli 20. vuosisadalla. 1950-luvulla tänne siirrettiin Pohjois-Venäjän mielenkiintoisimpia puuarkkitehtuurin muistomerkkejä. Sekä kirkollisia taideaarteita että ihmisten tavalliseen elämään liittyviä rakennuksia. Kisin arkkitehtoninen kokonaisuus vetää turisteja kaikkialta maailmasta. Kisin ainutlaatuisen kokonaisuuden huipentuma on kokonaan puusta rakennettu Kristuksen kirkastuksen 22-kupollinen kirkko. Se valmistui vuonna 1714. Kokonaisuuden täydentää Jumalan äidin suojeluksen 10-kupollinen kirkko, joka rakennettiin puoli vuosisataa ensimmäisen kirkon jälkeen. Kokonaisuuteen kuuluu myös kellotapuli ja ympärysmuuri. Kuuluisaa Kristuksen kirkastuksen kirkkoa on restauroitu 2000-luvun alusta alkaen. Vanhat hirret vaihdetaan uusiin, ikonostaasi on siirretty työpajalle, metalliset tukirakenteet tukevat rakennusta. Isot risteilyalukset, nopeat kantosiipialukset ja pienet moottoriveneet, kaikki Kisille tulevat näkevät tämän. Majakan tai kynttilän lailla kohoaa Pyhän Nikolain kirkko Heinälahden kylän niemellä. Kirkko on vuodelta 1810. Se on kärsinyt tulipalossa vuonna 1989. Palo sai alkunsa kirkon hylätyssä rakennuksessa. Tulipalo tuhosi kaikki puurakennukset. Kirkko on tuntemattoman arkkitehdin käsialaa. Rakennuksen erikoisuutena on 2 eri materiaalin käyttö. Tiilestä tehtiin seinäperusta, puuta käytettiin seinien yläosaan ja kirkon kerrososaan kupoleineen. Kirkko rakennettiin laivan muotoiseksi. Siinä on ollut 10 kupolia. Se on vain 7 metriä Kristuksen kirkastuksen kirkkoa matalampi, eli 30 metriä korkea.
Kyläläiset haluavat entisöidä Heinälahden Pyhän Nikolain kirkon. Heillä on kokemustakin. Samoin on aloittanut toimintansa Ison Lelikovin saaren puukirkko. Se sijaitsee pääreitiltä sivussa. Верхолазы кишские закрыли все дырки на крыше. Kisin korkealla työskentelevät rakentajat ovat paikanneet kaikki aukot katossa. Ikkunat ovat uudet, kuisti on restauroitu. Jo 5 vuoden aikana Kisin rovasti isä Nikolai on käynyt täällä pitämässä Jumalan palveluksia kerran vuodessa. Kirkosta on tullut toimiva kirkko. Ääninen on kuin meri. Se voi olla tyyni, mutta sen myrskyt ovat pelottavia. Äänisellä on kova luonne, sanotaan. Järven laivaliikennettä voi verrata meriliikenteeseen. Esi-isämme tiesivät tämän. Siksi eivät ole asuttaneet rantoja. He rakensivat pääasiassa vain pieniä rukoushuoneita rannikoille. Kirkkoja oli harvassa. Kirkot olivat kuin matkamiesten turvapaikkoja. Siitä he tiesivät, että lähellä asui ihmisiä. Tällainen turvasatama oli vuonna 1774 Äänisen pohjoiselle rannikolle lukuisten saarien ja lahtien väliin niemen korkeimmalle paikalle noussut Kontupohjan Jumalan synnyttäjän Neitseen Marian kuolon uneen nukkumisen kirkko. Sen korkeus on 42 metriä. Kun paikallisasukkaat olivat päättäneet rakentaa tänne ortodoksisen kirkon, he halusivat kunnioittaa vuosisataista puuarkkitehtuurin perinnettä. Aivan syystä Kontupohjan Jumalan synnyttäjän Neitseen Marian kuolon uneen nukkumisen kirkkoa on kutsuttu vuosisataisen puuarkkitehtuurin joutsen lauluksi. Kirkko säilyi meidän päiviimme saakka. Neuvostoliiton aikana monet pyhät paikat suljettiin, mutta tämä kirkko sai arkkitehtuurin muistomerkin statuksen. Myöhemmässä vaiheessa Jumalan synnyttäjän Neitseen Marian kuolon uneen nukkumisen kirkko palautettiin kirkolliseen käyttöön. Yhden ikonin palaaminen on ollut ihme. Kun kirkossa alettiin taas pitää Jumalan palveluksia, ryhdyttiin myös ikonostaasin entisöimiseen. Monet ikonit olivat kadonneet, mutta tämä Kazanin Jumalan äidin ikoni palasi takaisin kotikirkkoon. Se löytyi paikallisen asukkaan talon ullakolta. Kun ikoni tuotiin kirkkoon, selvisi, että se kuuluu tähän kirkkoon. Kontupohjan Jumalan synnyttäjän Neitseen Marian kuolon uneen nukkumisen kirkko edustaa rakennustyyliltään telttakatolista kirkkoa. Tyyliltään samanlaisia on paljon Äänisen etelärannikoilla. Esimerkiksi Sheleiki kylässä sijaitsee Dmitri Salunskin kirkko ja Gimrikan kylässä Kristuksen syntymisen kirkkorakennuskokonaisuus. Kirkkojen perustaminen ajoittuu 18. vuosisadalle. He sopivat hyvin ympäristöön. В местах, где русский этнос граничил с вепсами и карелами, siellä, missä venäläiset ryhmittyvät vepsäläisten ja karjalaisten lähelle, huomataan mielenkiintoinen. Rakennusten arkkitehtuuri sulautuu luonnollisella tavalla ympäröivään maisemaan. Teltoilla ja salvoksilla saatiin kirkoista korkeampia ja upeampia. Joissakin kirkoissa 8 kulmio tulee 4 kulmion päälle ja seinien kaartumat 8 kulmioiden päälle. Näin kirkko laventuu korkeuteen. Seinäkaartuman päälle pystytettiin 4-kulmiosalvos, joka sekin oli kaartuva. Tämän rakennelman päälle tuli 3. 8-kulmainen kaartumasalvos. Näemme, että kirkko aukeaa korkeuteen kuin kukaan nuppu. Se on kaunis ja hyvin vaikea rakennelma, mutta rakentajat halusivat tehdä niin, koska he olivat taitavia rakentajia ja työ oli heille sydämen asia.
Valitettavaa on se, että vaikka kaikki nämä puiset ortodoksiset kirkot ovat valtion omistuksessa, siitä huolimatta ne ovat surkeassa tilassa. Monet kirkot ovat hävinneet kokonaan. Kalajoen kirkko paloi maan tasalle. Paikalliset asukkaat eivät muista, mikä aiheutti tulipalon. Puhutaan, että loppuaikoina kirkko toimi elintarvikkeiden varastona. Nykyään koivujen siimeksessä on ainoastaan umpeen kasvanut hautausmaa, kirkkoherran ja hänen vaimonsa hautakivet. Muistele Anhimuskaa, valkoista joutsenta, rakennettu vuonna 1708 ilman yhtäkään naulaa. Syksyllä vuonna 1963 Volga-Itämeren kanavan juopuneet rakentajat polttivat sen 255 vuoden ikäisenä. Vitigran piirin Anhimovo-kylän Jumalan äidin suojeluksen kirkon kohtalo on ollut ikävä. Sitä pidettiin Kiesin Kristuksen kirkastuksen kirkon kaksoissisarena. Se rakennettiin vuonna 1708, eli 7 vuotta aikaisemmin kuin sisarkirkko. Siinä oli jopa enemmän kupoleita, alustavasti 25, mutta myöhemmässä vaiheessa kirkon perustaa vahvistettaessa menetettiin 3 kupolia. Kirkon syntymisestä kerrotaan legendoja. Varakkaan talon pojan kerrotaan rakentaneen Anhimovan kirkon oman poikansa teloituspaikalle. Nuorukainen surmattiin Pietari Suuren käydessä näillä seuduilla. Pojan epäkunnioittava käytös ilmiannettiin keisarille. Kiivasluonteinen keisari ei halunnut kuulla pojan isää ja antoi käskyn mestata poika. Myöhemmin keisari itse teki tulevan Jumalan äidin suojeluksen kirkon piirustuksen ja lähetti oman arkkitehdin rakennusmaalle. Tarina kertoo, että vuonna 1711 itse Pietari Suuri piti täällä Jumalan palveluksen. Myöhemmin puisen Jumalan äidin suojeluksen kirkon rinnalle rakennettiin kivinen Nikolskaja-kirkko ja kauppamies Loparevin hautakappeli. Ne ovat säilyneet meidän päiviimme saakka alkuperäisessä muodossaan. Anhimovon kylä sijaitsee Volga-Itämeren kanavalla, toisin sanoen Mariinskin kanavalla. Kylän juuret ulottuvat Pietari Suuren aikakaudelle. Vanha Vitegra sijaitsee 15 kilometrin päässä Mariinskin kanavan suusta. Kaupunki sai alkunsa vuoden 1710 asutuksesta. Täällä oli kylä ja satama, jonka kautta kulki kauppareitti Arkangelista Pietariin. Vitegra sai kaupungin oikeudet vuonna 1773. Alustavasti se oli kauppiaskaupunki. Kauppiaat rakensivat kaupunkia ja harrastivat hyvän tekeväisyyttä. Kristuksen temppeliin tuomisen kirkko rakennettiin kauppias Pavel Ruljovin testamentin varoilla. Kirkko vihittiin käyttöön vuonna 1875. Neuvostoaikana kirkko oli epätarkoituksenmukaisessa käytössä. Siinä toimi kotiseutumuseo. Rakennus rappeutui kovasti. Kirkon elpymisen toive syttyi, kun 2000-luvun alussa se palautettiin ortodoksiselle kirkolle ja kun siinä taas alettiin pitämään Jumalan palveluksia. Matkamme Äänisjärveä pitkin päätyy kaupunkiin, jonka on perustanut Pietari Suuri vuonna 1773. Kaupunki on saanut perustajansa nimen.
Se on Petroskoi Но kaupunki. известно, что еще задолго до Perimätiedon появления mukaan города jo в 16. XVI веке во vuosisadalla времена царя aikoja Федора ennen Иоанновича kaupungin syntyä здесь у tsaari пролива между Fjodor Онежским Ivanovicin и aikoina Логомозером была Äänisen ja образована Logmoserojärven Соломенская salmelle perustettiin Solomannin от erakkomaja. Салма, пролив. Solomanni kehittyi sanasta salmi. Сейчас на Nykyään этом täällä месте находится sijaitsee самый древний Kristuksen из temppelin сохранившихся tuomisen храмов kirkko, Петрозаводска, joka on vanhin Сретенский. Petroskoissa В säilyneistä 2005 kirkoista. году он отметил Vuonna 225 2005 лет со дня oli kulunut освящения. Его построил по 225 завещанию vuotta своего sen отца Якова, vihkimisestä. который родом был Sen из on этих мест, rakentanut pietarilainen петербургский kauppias купец Ilja Илья Kononov Кононов. Но isänsä сначала на viimeisen этом tahdon месте mukaan. стоял деревянный Kononov Петропавловский oli храм. kotoisin Его näiltä построили еще seudulta. монахи. Sitä ennen Есть munkit свидетельство, olivat что здесь не perustaneet раз tälle молился paikalle Петр I. Pietarin ja Paavalin Однако его kirkon. наследница Perimätieto Екатерина II kertoo, в että Pietari Suuri oli 1764 käynyt году rukoilemassa siellä. упразднила Соломенскую пустынь, Kruunun так perijä как была Katarina она II малочисленна, lakkautti до 100 Solomannin монахов. erakkomajan Так vuonna монастырские церкви стали приходскими. 1764. К тому времени рядом Syynä уже siihen образовалась oli деревня. munkkien vähälukuisuus. Erakkomajassa asui noin 100 munkkia. Siihen aikaan luostarin lähelle rakennettiin kylä. Kristuksen temppelin tuomisen kirkon viereen kauppias Kononov rakensi Pietarin ja Paavalin kirkon. Kirkko palveli tehtävässään 1960-luvulle asti. Kristuksen temppelin tuomisen kirkko puolestaan suljettiin vuonna 1932. Rakennus muutettiin asuntolaksi ja myöhemmin se toimitettiin koulukäyttöön. Kristuksen temppelin tuomisen kirkon historian uusi kausi alkoi vuonna 1997. Silloin arkkipiispa Manuil siunasi isä Paavalin kirkon johtajaksi. Kirkkorakennuksen ulkonäkö oli ikävä. Sen sisälle oli rakennettu toinen kerros. Приняв настоятельство в этом храме, Totta sanoen, kun astuin kirkon johtajan virkaan, jouduin alakuloisuuden valtaan. En tiennyt, mihin ryhtyisin ja onko mitään enää tehtävissä. Vuonna 1999 tapahtui ihme. Paikallisen metsätehtaan johtaja Robert Ann tuli mukaan hyväntekijänä. кореец по национальности. Hän on kansallisuudeltaan korealainen. Venäläisyyttä hänessä ei ole hiventäkään. Hän päätti auttaa kirkon kunnostamisessa. Sillä päätettiin palauttaa ainutlaatuinen muotonsa. Siinä on Pietarin henkeä. Korkea huippu ja kupoli muistuttavat laivaa, joka tulee kallioiden takaa. Ikonostaasi on tilattu tunnettujen Palehin mestareilta. Такое дивное возрождение храма, в общем-то, является, наверное, самым Tämä главным on kirkon чудом, которое ihmeellinen произошло, uudelleen в syntyminen. общем, на наших Olemme глазах. tämän ihmeen silmiin Он näkijöitä. радует, Kirkko lohduttaa rukoilevia. утешает тех, кто приходит туда и молится. Kun kirkosta kuuluu rukouksia, silloin on kirkkokin elävä. Äänisen järven rannoilla on kymmeniä kirkkoja. Niiden historia on näiden seutujen asuttamisen historiaa, mutta monet kirkot ovat silti kadonneet. Vapaaehtoisten voimat ja hyvien ihmisten voimat riittävät vain muutamien kirkkojen kunnostamiseen. Mutta onhan tämäkin keino palata juurilleen ja muistella esi-isien ja oman kansan historiaa.